No niin, tervetuloa Helsinki Cup päivä 2. mentiin. Tänään me mentiin pelaa Tikkurilaan, JP, Helsinki Cup, ollaan Vantaalla. Mutta yleensä ei ihan huono paikkaan. Taas luon Nurmelle, mutta ihan hyvät meidän kenttä näytti. No niin, eka peli, katsotaan paljon päät. Really not to speak. If I speak, I am in big trouble. In big trouble. And I don't want to be in big trouble. Anyways, tässä on pari poikaa, jotka halus päästä ehdottomasti videolle ja niin kuin näette niin kikkoja. Ihan taitavia jätkiä. Kattokaa tää seura. Oh my days. Ihan sama, kattokaa tää. Hoi! Pari mutkin teki sitten. Ei onnistu Rainbow. Joo, taas tuli vähän takkiin, mutta rehellisesti ei haittaa niin paljon, kun tää joukko on siis yksi parhaimmista niinku Suomessa, tuo EPS, niin ei rehellisesti haittaa yhtään. Oltiin 4-0 häviöllä puolella ja sitten toka puolella päättyi 2-1. Ja rehellisesti me olisi voitu tehdä sillä toka puolella ainakin 4 maalia. Mä en edes liikitteen, meillä on niin 3 läpiajoa. Mut me tehtiin 1 maali, mä en kuvannut sitä, mutta täältä se oikeesti niinku näytti. United, little knock in the first half. Now then, here's Rooney! Oh my goodness me! Mut jo huomenna vikat lohkopelit, pakko voittaa. Me saadaan maali joka peli, vaan we need to win. Be there, Tikkula huomenna. Let's go, syy!